Naholta tänään toisen kvartaalin numerot. Pihalla on menossa myrsky, mutta teidän raportilla paistaa aurinko. Oli tosi hyvät numerot kautta linjan. Mitä siitä tiivistät tuon toisen kvartaalin tuloksen? Tiivistettynä erinomainen kannattavuus ja hyvä kasvu. Eli kyllä mennään H1 jälkeen noin 10% liikevoittomarginaalissa. Kaikilla markkinoilla ollaan tässä tilanteessa, hyvässä tilanteessa, niin ei voi olla kuin tyytyväinen. Tietysti kasvu on vähän pehmeä, mutta sitten taas kannattavuus on erinomainen, ja jos näistä kahdesta pitää valita, niin aina näin päin. Niin, se liikevaihto, se oli pikkusen pehmeä. Teillähän, vaikka teillä hinnankorotukset ovat merkittäviä, samaan aikaan teillä on tullut tuo ravintolamäärä, on jatkanut kasvuaan, niin teillä asiakasmäärät on tullut itse asiassa ihan selvästikin alas tässä suhteessa vuoden takaiseen. Miten sä itse tarkastelet tätä liikevaihdon kehitystä, ja ehkä se keskeinen kysymys on, onko sä huolissa siitä, että asiakasmäärät tulee selvästi alas tällä hetkellä? No ainahan pitää olla toimitusjohtaja vähän huolissaan niin kuin lähtökohtaisesti, ja nyt kun yritetään saada tästä tilannekuvaa selkeätä, niin siinä on pari muuttuja, jotka on vähän poikkeuksellisia. Ensinnäkin tämä Q2 2022 vertailukausi on todella poikkeava, se oli koronapadot aukesi, ja ihmiset ryntäsivät, että me nähtiin tämmöinen kertaluontoinen todella iso kysyntäpiikki. Eli kun me verrataan niihin lukuihin, niin odotettavaa on, että myös asiakasmäärät on laskuneet. Mutta nyt sitten ehkä parempi kuva saadaan Q3 aikana, koska silloin tämä tasaantuu, tämä vertailukausi. Ja niin kauan kuin, jos kasvu tulee kaikki inflaatiosta, niin me tiedetään, että se ei ole niinku tervettä kasvua siltä osin, että kyllä volyymi pitää kehittyä. Ja mä ehkä vastaan tuohon kysymykseen sitten uudelleen Q3 jälkeen. Tällä hetkellä mä sanoisin, että vertailukauteen 80-78% johtuu siitä, että se kysyntäpiikki oli niin iso, ja sitten 20-30% johtuu siitä, mikä me nähdään, että kuluttajan ostovoima heikentyy, ja totta kai se vaikuttaa ihmisten käytettävissä olevaan kulutukseen. Kaikesta huolimatta te kuitenkin sanotte raportilla edelleen, että te odotatte, että kysyntä säilyy hyvänä loppuvuoden, vaikka me tiedetään, että kuluttajat on koetuksella ja sen käytetyllä tulot on paineessa, niin mikä saa sinut tavallaan sanomaan niin, että te uskotte, että se näkymä säilyy kuitenkin näin hyvänä? Me uskotaan edelleen siihen, että tämä markkinan kehitys ja markkinan kasvu, kaikki nämä driverit, nuoret kuluttajat tulee kuluttajakäyttäytymisen murros, on vahvempaa kuin nämä syklit. Ja sitten me nähdään, että edelleenkin mennään 2019 yläpuolella, siis Norjan korttidata sekä meidän omat myynnit, se vähän hämää nyt tuo vertailukausi, mutta totta kai me ei ole ennustajia eikä me pystytä sanomaan, miten se tarkalleen se markkina menee. Että keskeistä nyt on, että miten me pystytään reagoimaan siihen. Ja me ollaan tässä viime vuosien aikana todistetusti näytetty, että pystytään tekemään kannattavaa liiketoimintaa vähän pienemmäkin kysynnän markkinassa. Mä uskon, että hinta-laatusuhteella tulee olla iso merkitys, ja meidän täytyy olla hereillä siinä, että me vastataan tähän kysyntään. Sitten mennään vähän tuloslaskemaan alaspäin kannattavuuteen. Teidän kannattavuus oli ihan häikäisevä hyvä. Jos otetaan Suomesta, toi 12% liikevoittomarginaali on toimialalla, missä yleensä tapellaan pienistä yksinumeroisista liikevoittomarginaaleista, niin toihan on ihan järisyttävän hyvä. Se on sanonut selvä, että sä oot siihen tyytyväinen, mutta miten kestävänä sä pidät tota? Onko tämä niinku semmoinen taso, että kaikki osuu lankulle, ja näet sä, että tämmöistä pystytään ylläpitämään myös niinku pidemmällä aikavälillä? Kyllä me varmaan maksimitasoilla ollaan just johtuen tämän toimialan matalista marginaaleista ja sitten kustannuspaineista, henkilöstökulut nousee ja kuuluukin palkkojen nousta. Ja sitten me halutaan pitää huolta siitä, että tämä, mikä mä sanoin, hinta-laatusuhde pysyy kilpailukykyisenä kuluttajille ja samaan aikaan kasvaa. Niin en mä kyllä suhteellista kannattavuutta tästä koneesta halua puristaa enempää ulos, vaan enemmänkin saada sitä absoluuttista liikevoittoa myös ja tasapainolla sen kasvun kanssa. Mutta pystytäänkö pitämään niin ehdottomasti, että niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin me ollaan ylpeitä tästä kannattavuustasosta. Tämä on noin 3 kertaa se, mitä se oli ennen covidia, ja nyt tämä 5. kvartaali putkeen voi pystytään näin todistamaan, että tästä pidetään kiinni, ja sitten tarvittaessa joustetaan vähän kasvusta, koska se kannattavuus myös takaa sen, että me pystytään sillä kassavirralla ja kassassa tulevalla negatiivisella käyttöpääomalla tekemään näitä investointeja kasvuun. Ja me halutaan tietysti osakkeenomistajille hyvää tuottoa pääomaa, että kyllä kannattavuus edellä mennään selkeästi. Sitten kansainvälisen toiminnan kannattavuus. Sehän oli myös oikeinkin malli, jos 8% tasolla. Se on muutaman kvartaalin nyt jo ollut putkeen taas hyvällä tasolla. Nythän te sanoitte raportissa myös, että te Norjassa uskallatte hiljalleen lähteä painamaan kaasua, nyt kun kannattavuus on saatu kuntoon. Niin tämä selkeästi indikoisit, että uskotte ja luotatte, että tämä on kestävä tämä kannattavuuskäänne, mikä KVS on saatu. Muistutaanko sinä, mitä siellä onkaan tehty, että tämä kannattavuuskäänne on saatu aikaan?
Lähtökohtaisesti siis Norja ja Tanska ravintolamarkkinassa on isommat marginaalit kuin Suomessa. Yksi tekijä on se, että siellä on myös tasaisempaa kysyntää niin kuin viikonpäivien ja viikonloppujen välillä. Sen takia kansainvälistä kasvua halutaankin. Mutta sitten toinen asia on se, että me ollaan saatu se portfolio nyt sellaiseen kuntoon, että siellä on, ei ole tämmöisiä murheenkryyniä, että mehän putsattiin pois viime vuoden lopulla Norjasta tappiollisia yksiköitä. Nyt se avainkysymys on, kun mennään kasvuun, että miten me varmistetaan, että meille ei tule uteja niin sanotusti. Ja siihen me pyritään sillä, että me ostetaan mieluummin järkevillä kertoimilla toimivaa kassavirtaa todistettuja liiketoimintamalleja, kuin lähdetään rakentamaan omia konsepteja niin kuin Greenfieldinä ja pidetään tämä tasapaino. Se ei takaa sitä, etteikö voi tulla taka-askelia, mutta me halutaan pitää se suhde oikeana, että hillitään ehkä vähän sitä kaasuhanaa pitämällä kannattavuudesta huolta. Sitten mennään siihen teidän heinäkuun suureen uutiseen, eli ilmoititte uudesta tämmöisestä kansainvälisestä lähdöstä, kun ostitte tämän Holy Cow -hampurilaisketjun Sveitsistä yhdessä Interan kanssa. Jos tämä järjestely on aika monimutkainen, niin jos vielä tiivistät alkuun, että mitä siinä konkreettisesti tehtiin? Joo. Pidempi versio löytyy sitten siitä osavuosikatsauksesta käsittelyyn. Mutta jos on niin kuin ihan ne päälinjat tässä. Päälinjat otetaan, niin tietysti me ollaan tutkittu nyt vuosi tätä Euroopan ravintolamarkkinaa ja löydetty sieltä niin kuin kiinnostavia profit pooleja, joista tämä premium hampurilaissegmentti on ehdottomasti yksi. Me nähdään, että se kehittyy kovaa vauhtia ja kilpailija ei ole ottanut sitä markkinaa haltuun samalla lailla kuin toisessa isossa kategoriassa pizzassa. Ja me nähdään, että siellä pystytään luomaan arvoa, ja meidän toimintamalliin on selkeitä synergioita. Eli etsitään paikallisia kumppaneita, paikallisia brändejä, jotka sitten ostetaan osaksi tätä gruppia. Ja nyt kun me tutkittiin yli 100 yhtiötä, ja käytiin se markkina läpi koko Pohjois-Euroopan mittakaavassa, niin me löydettiin sieltä yhteneväisiä tekijöitä, että siellä on premium-markkinassa paikalliset brändit voittajia, eli nämä kansainväliset isot premium-toimijat, kuten Five Guys tai Shake Shack, ei ole Englannin tai Amerikan ulkopuolella onnistunut ottaa asemia. Ja me uskotaan, että osa tästä johtuu siitä, että se kuluttaja arvostaa paikallista brändiä, paikallisia raaka-aineita, paikallista tarinaa. Ja silloin tämä pohjautuu tähän ajatteluun, että me ostetaan niitä paikallisia sankaribrändejä, eikä viedä Suomesta. Sitten samaan aikaan me ostetaan myös se paikallinen yrittäjä, joka tuntee sen markkinan ja tulee kumppaniksi tähän sijoittamaan ja lähdetään kasvattamaan sitä kautta sitä liiketoimintaa. Just vähän osana transaktioon tähän myitte French Burgersin tänne, mistä te taas sitten saitte oikeinkin hyvät kertoimet niin osakkeenomistajien näkökulmasta. Joo, kyllä. Eli meillähän on se oma kansainvälistymistrategia, jossa me omalla taseella ostetaan järkevää liiketoimintaa niin Pohjoismaissa. Tähän me haluttiin rahoituskumppani myös tasapainottaa riskiä ja tuomaan osaamista pöytään, jolloin pystytään tämä toteuttaa. Ja tämä oli järkevä toteuttaa sitä kautta, että me ollaan ehdittiin tehdä ja erittäin hyvä arvonnousu French Burgerissa. Saatiin tavallaan siitä kotiutettua osa ja sitten tavallaan laitettiin se pottiin ja sitten löydettiin erittäin hyvä ostokohde Sveitsistä, jota lähdetään nyt sitten toteuttaa. Tämä oli mun mielestä erittäin järkevä peliliike. Sitten meillä oli foorumilla tullut nippu kysymyksiä tähän järjestelyyn liittyen, käydään vielä ne läpi, niin oikeastaan se yksi suurimpi ihmettelyn aiheita, me kieltämät pakkosuot itselläkin oli, kun ensimmäisenä näin tiedotte, että Sveitsiin, että se, no se ei ole Pohjoismaa ja se ei ole teille tuttu markkina, se on aika kaukana kuitenkin täältä, niin miksi te päädyitte sinne lopulta? No me tutkittiin yli 100 yhtiötä Euroopassa ja tavattiin yli 20 yhtiötä, niin sen seurauksena tietysti me etsittiin lähtökohtaisesti sellaista konseptia ja brändiä, joka on päässyt sen kuolemanlaakson yli noin 20 ravintolaan ja ottanut sen markkinajohtajan tässä premium hampurilaissegmentissä. Ja sellaisia on Euroopassa muutamia. Se oli niin kuin se ensimmäinen filtteri. Sitten sen jälkeen, kun perehdyttiin Sveitsin markkinaan, me nähtiin, että tämä brändillä on erittäin vahva jalansija siellä niin kuin paikallisen kuluttajan mielessä kaikilla brändimittareilla. Se oli suosituin brändi, ja sitten nämä yrittäjät oli vielä sellaisia, joiden kanssa meillä kemiat toimivat, jotka oli valmiita lähteä skaalaamaan ja rakentamaan sitä kasvua yhdessä meidän kanssa sitten Sveitsissä. Ja totta kai sveitsiläinen kuluttaja, kaikki tietää sen ostovoiman, ja se on myös hyvin resilientti kuluttaja, kun katsottiin 2018 kriisiä tai vaikka nykyistä markkinaa, niin me uskotaan, että se on aika turvallinen markkina paikallisen kumppanin kanssa mennä. Maantieteellisesti se ei ole ehkä ihan tuossa vieressä, mutta sitten taas se on hyvin turvallinen markkina niin joku lainsäädännöllisesti ei ole harmaata taloutta. Ja se, niin kuin sanoin, niin kaiken tärkein tekijä tässä oli kuitenkin se brändi ja ne yrittäjät.
Sitten kysymys, että luen suoraan tämän tosiaan meidän foorumilta, eli onko tarkoitus ostaa vähän kaikkialta Eurooppaa hamburilaisketjuja, vai onko tarkoitus keskittyä muutamaan kohdemaahan, jossa mahdollisia ostettavia kohteita löytyy? Varmasti tässä ensimmäisessä vaiheessa me halutaan integroida tämä Sveitsi ja saada nämä synergiat, mitä me kuitenkin uskotaan, että tässä on hyvin synergioita tässä Better Burger Societyssa. Sitten kun me ollaan se saatu, niin tämä pohjatyöhän on tehty Euroopan markkinoista. Kyllä me sitten selvitetään niin kuin harkitusti ja rajatusti seuraavan markkinan avausta, ja me sitten katsotaan, miten se menee, mutta tämähän koko omistusrakenne on tehnyt sillä tavalla. Pääomasijoittajassa mukana ei ole varmaan kellekään yllätys, että tämä yhtiö on myös sen muoton, että tämä voidaan myydä eteenpäin seuraavassa kokoluokassa seuraavalle sijoittajalle. Eli mä näkisin, että tämän yhtiön rahkeet on muutamien markkinoiden avaamisessa, ja sitten kun se on todistettu, niin siinä on iso arvoluontipotentiaali sitten seuraavalle omistajalle, jossa me voidaan tietysti olla mukana myöskin riippuen sen hetken tilanteesta. No tuohon sä osittain vastasit, mutta luen tämän vielä kuitenkin. Eli jätetäänkö omistetut hamburilaisketjut omiin maihin? Noho on kuitenkin painottanut viime aikoina, että kansainvälinen kasvu on helpompi tehdä valmiilla yrityksellä, eikä perustaa tyhjästä omaa. Jos vielä terotat tänne, että miten... Joo, siis tässä... Meidätäänkö cross-border hyödyntää näitä? Joo, siis ei... Just mitä mä sanoin, että tuossa kuluttajatutkimus selvisi, että se on erittäin vahva se preferenssi paikallisiin brändeihin, ja sitten näistä monikaanallisista ei ole monikaan onnistunut menemään, eikä sitten kaikki ole päässyt sen kuolemanlaakson yli, kun mennään 5-20. Et me mielellään ostetaan semmoinen 15-20 todistettu markkinajohtaja tai kakkonen, ja sitten rakennetaan ja skaalataan sitä vielä niin kuin vaikka 100 ravintolaan siellä kyseisessä maassa. Ja paikalliset brändit voittaa tässä pelissä. Niin kuin local heroes on se ajattelu, joka tässä vallitsevaa, eikä tämmöinen global niin kuin brand thinking. Ja teillähän on tästä tähän on omat oppirahat maksettu French Burgerin kanssa, on käyty Tanskassa ja Saksassa, eikö niin, siellä kääntymässä? Se on osa tätä prosessia. Me ollaan huomattu se, että paitsi että se ulkomaisen brändin tekeminen ja tarinan kertominen, kun se ei lähde aidostaan niin kuin paikallisuudesta, mutta myös sit se, että se paikallisen kumppanin merkitys, esimerkiksi uusia vuokrasopimuksia, kun katsotaan, niin se pitää olla henkilö, joka tuntee sen markkinaan, kun omat taskut, niitä ei pysty Googlen kartoista määrittelemään. Kiitos Aku, ja hyvää loppukesää. Kiitos paljon.